Moikka, Kulttuurikuldur täällä. Ja eilen olin viettämässä mukavaa iltaa erinomaisen viihdepläjäyksen suhteellisen vapaata kanssa. Siinä oli huumoria, siinä oli viittauksia seksiin, siinä oli käytetty metaforana muun muassa munakoisua, kurkkua, porkkanaa, tomaattia, mehukkaita hedelmiä ja olikohan persikkaa ja mitä näitä nyt onkaan, mitä myös tuolla somessa käytetään kuvaamaan erilaisia asioita. Ja tässä nyt pariskunta, jotka ovat tämä, eli Tuukka Huttunen ja Erikka Väliahde. He toteavat, että heillä on elämässä vähän tämmöinen aikakausi, että ihan molemmat eivät välttämättä halua samatahtisesti seksiä. Ja muuten he tykkäävät toisistaan ja haluavat olla toistensa pari ja sitten lisäksi heillä on lapsi. Niin sitten käy puhe vähän tähän, että mitäs jos kokeiltaisiin tätä vapaata suhdetta. Ja siinä tulee sitten myös Saska Pulkkisen. Hän esittää montaa roolia, montaa Tinder-miestä ja espanjalaista tarjoilijaa. Ja Maiju Saarinen on heidän tytär ja myöskin Tinder-miestä ja tarjoilijaa ja myöskin terapeuttia, perheterapeuttia. Ja tämä on siis todella silleen positiivisella, hyvällä mielellä tehty. Sai nauraa tosi paljon. Ja tämä on erinomainen viihdepläjäys sille, että se on TTT-klubilla. Siinä voi ottaa drinksun tai pari, on väliaika, voi käydä hakemaan lisää juomaa, jos haluaa. Ja siis kerta kaikkiaan kevyttä menoa ja pienin rekvisiittamuutoksin siinä mentiin Barcelonasta koto-Suomeen, mentiin Amsterdamiin ja oltiin vaikka missä välillä ja hyvin oli äänitehosteita myöskin käytetty siellä ja oli musiikkitaustaa eri kappaleita, jotka sopi sitten tähän kokonaisuuteen. Niin todellakin suhteellisen vapaata. Suosittelen, jos haluaa viettää hauskan illan TTT-klubilla. Menkää katsomaan. Moi!